No niin, hyvää päivää kaikille. Täällä olemme vastaamassa kaikkiin teidän mahdollisiin kysymyksiin. Pääministeri Sanna Marin, jos palaat. Mä olen juuri julkaissut tuoreen videon, missä pääsit työkerhossa. Sinulla on koronapullo kädessä ja on aamu ja tunnit. Mitä tuolloin mietit? Olen ollut viettämässä iltaa ystävieni kanssa. Tämä on julkista tietoa ja ei tähän ole mitään lisättävää. Miksi juuri korona ollut? Olen juonut olutta. Pääministeri Sanna Marin, palataan noihin lauantai-illan tapahtumiin. Saitte illalla tiedon tuosta Pekka Haaviston koronatartunnasta. Aiemmin valtioneuvoston kanslialta oli tullut ohjeet, että ministerien pitäisi altistumistapauksissa välttää näitä lähikontakteja, mitä ette kuitenkaan välttänyt, mutta mistä tämä johtaa. Puhutteko tästä 26.11. ohjeistuksesta? Me olemme eilen tätä selvittäneet ja on selvinnyt, että minulle ei henkilökohtaisesti tuota ohjetta ole toimitettu. Se on kyllä tullut sihteereille, mutta sitä ei ole minulle sähköpostilla välitetty eikä esimerkiksi Iltakansioon laitettu mukaan. Se ei kuitenkaan ole mikään syy. Minun olisi pitänyt olla tietoinen tästä ohjeistuksesta ja itse kannan vastuun siitä, että minulla ei ole ollut tästä tietoa. Minä en nyt kuullut, kun täällä puhutaan niin, päällekkäin. Voisiko tässä esittää kysymyksen vuorolla? Jos täällä joku vaikka moderoisi, jos Iida vaikka jakaisi puheenvuoroja, niin saadaan kaikkiin vastaus. Mikä on tämän tapahtumaketjun opetus? Opetus on se, että tiedonkulussa on ollut ongelmia ja pitää varmistaa, että näin ei vastaisuudessa ole. Tietenkin itse olen, kuten olen todennut, niin minun olisi pitänyt käyttää parempaa harkintaa tuossa tilanteessa. Ymmärtää, varmistaa vielä tämä ohjeistus toiseen kertaan. Itse olen toiminut sen ohjeistuksen pohjalta, jonka sain suullisesti lauantaina, enkä tuossa tilanteessa osannut sitä kyseenalaistaa, koska se vastasi THL:n yleistä ohjeistusta altistuneille, jotka ovat saaneet 2 rokoteannosta, mutta minun olisi itse pitänyt ymmärtää tuossa tilanteessa, tarkistaa vielä tuo ohjeistus toiseen kertaan ja toimia toisella tavalla. Tämä olen todennut ja siitä olen hyvin pahoillani. Sitten Iltalehti Lauri Nurmi. Arvoisa pääministeri, tässä on menossa isoja asioita. Ensi vuoden budjetti on menossa maaliin, EU:n elvytyspaketin toimeenpano, hävittäjähankinnan viimeistely, aivan näinä päivinä. Poliittinen keskustelu nyt pyörii tämän teidän ravintolakäytynne ympärillä. Miten itse koette, ajatteko minkälaisiin toimiin ryhtyä, jotta keskustelu siirtyisi asioihin? Oletteko miettineet tätä kulmaa? No, omalta osaltani tietenkin vastaan kaikkiin niihin kysymyksiin, joita media esittää. Ei minulla poliitikkona ole mahdollista ikään kuin valita, että mihin kysymyksiin vastataan ja mihin kysymyksiin ei vastata. Tänään olen teille vastaamassa näihin kysymyksiin ja sitten jos on muihin kysymyksiin tarpeen vastata, niin niihinkin vastaan. Sitten on MTV. Valtiosihteeri Haapajärvi soitti teille tämän ensimmäisen puhelun 7 jälkeen nimenomaan eduskuntakännykkään. Tiesikö hän siis, että teidät saa tästä puhelimesta kiinni vapaa-iltana? Kyllä, on yleisesti tiedossa ja myös valtioneuvoston turvallisuusyksikössä on tiedossa se, että käytän eduskuntapuhelinta pääsääntöisesti työtehtävien hoitoon. Minulla on aina eduskunnan puhelin mukana ja saan nämä puhelut ja viestit aina välittömästi myös sen takia, että itselläni on myös tämmöinen älykello, johon tulee kaikki viestit ja puhelut, eli en voi olla niitä huomaamatta. Pääsääntöisesti käytän siis tuota eduskunnan puhelinta työtehtävien arkiseen hoitoon myös vapaa-ajallani. Ja valtioneuvoston puhelinta käytän pääasiassa silloin, kun kommunikoin kansainvälisten kollegoideni kanssa tai esimerkiksi tasavallan presidentin kanssa tai joidenkin muiden institutionaalisten tahojen kanssa, kuten eduskunnan puhemiehen kanssa. Eli pääsääntöisesti käytän näissä tehtävissä sitten tuota valtioneuvoston puhelinta. Ja olen lähtenyt siitä, että pidän valtioneuvoston puhelimen myös sillä tavalla puhtaana, että siinä ei ole mitään ylimääräisiä sovelluksia. Taitaa olla niin, että Signal on ainoa ylimääräinen sovellus, minkä olen itse siihen ladannut, mutta pidän siis tarkoituksella tämän puhelimen turvassa ja puhtaana niin, että voin hoitaa sillä tämänkaltaisia valtiollisia tehtäviä. Haapajärvi tiesi, että teillä ei ole mukana tätä valtioneuvoston virkakäännökkää. No, itse en tietenkään tiedä sitä, että mitä hän tiesi. Ymmärrykseni on siis se, että hän on olettanut, että minulla on molemmat puhelimet mukana. Hän on aikaisemmin minulle eduskuntapuhelimeen soittanut, mutta tässä on ilmeisesti nyt ollut tällainen tietokatkos tai katko siitä, että minä en ole saanut noita VN-tikeviestejä. Tämä on aikaisemminkin todettu ja tästä olen pahoillani, että en ole tuota tietoa saanut, enkä ole sitä ymmärtänyt vielä toisen kertaan varmistaa. Sitten Ilta-Sanomat. Moni suomalainen ihmettelee, miksi ette osannut tätä parempaa harkintaa lauantai-iltana, kun kuulitte Pekka Haaviston koronatartunnasta. Oliko syynä juhlatunnelma vai miksi teitte tämän virhearvion?
No, kuten olen todennut, olen saanut informaation puhelimitse Haaviston tartunnasta ja samalla saanut ohjeistuksen siitä ja arvion siitä, että erityistoimenpiteille ei ole tarvetta eikä karanteenia ministereille tule sen vuoksi, että meidät on kaikki kahteen otteeseen rokotettu. Tämä vastaa THL:n yleistä ohjeistusta kansalaisille ja sen vuoksi en ole osannut tuota ohjeistusta kyseenalaistaa. Ja kuten olen todennut tässäkin, niin minun olisi pitänyt ymmärtää se vielä myöhemmin toisen kertaan varmentaa, että pitääkö tämä ohjeistus paikkaansa. Ja minun olisi itse pitänyt käyttää siinä parempaa harkintaa ja varmuuden vuoksi olla menemättä ja olla olematta ihmisten ilmoilla ja varmistaa tämä vielä toisen kertaan. Siis ei anta huoreita, pyydättekö anteeksi? Pyydän anteeksi ilman muuta sitä omaa käytöstäni ja toimintaani. En ole toiminut tässä parhaalla mahdollisella tavalla ja siitä pyydän anteeksi. Siis tämän tuoreella videolla katsoitte juuri tuota älykelloa. Sieltäkö nämä viestit sitten näitte? Tällaisia terveisiä lähdette kansalaisille, jotka ovat väsyneet koronarajoituksiin ja eivät ehkä aina jaksa noudattaa kaikkia rajoituksia. Niin millaisia terveisiä lähdette heille? Ymmärrän hyvin, että tämä tilanne on kansalaisten näkökulmasta väsyttävä. Tämä on pitkittynyt pandemia, pitkittynyt kriisi, joka vie meiltä kaikilta voimavaroja. Me tietenkin pyrimme parhaamme mukaan tätä tilannetta hoitamaan ja hallituksen lähtökohta on ollut se, että pyrimme tasapainoilemaan ja pitämään yhteiskuntaa auki esimerkiksi koronapassin avulla ja valtioneuvosto sitten yhdessä linjaa mahdollisista uusista koronatoimista, mikäli niillä on tarvetta. Ja Helsingin Seiskan videolla näkyy selvästi, kun tutkitte älykelloa samalla, kun olette tanssilattialla. Silloin, kun saitte nuo viestit ja miksi ette reagoineet niihin silloin? Nämä V-antike-viestit ovat siis tulleet valtioneuvoston puhelimeen, joka minulla ei ole ollut mukana. Ja yleensä käytän eduskuntapuhelinta työtehtävien hoitoon, kuten muidenkin asioiden hoitamiseen. Ja tuossa eduskuntapuhelimessa ja tässä minun älykellossani on yhteys, eli saan tähän vaikkapa kaikki signaaliviestit, tekstiviestit, puhelut, muut mahdolliset viestit niin, että olen jatkuvasti tietoinen siitä, että miten minuun otetaan yhteyttä ja pyrin aina vastaamaan tietenkin kaikki yhteydenottoihin mahdollisimman nopeasti. Ainoa poikkeus on tietenkin tilanteet, jossa keskustellaan asioista, jossa ei voi olla esimerkiksi puhelimia paikalla ja mukana. Puhelimia paikalla ja mukana, niin silloin en tietenkään myöskään tätä kelloa pidä kädessä, eli näin. Ja ei, kyse on siis ollut eri puhelimesta. Kyse on ollut valtioneuvoston puhelimesta, joka minulla ei ole ollut mukana, johon nämä viestit ovat tulleet, mihin viittaatte. Miten arvioitte hallituksen toimintakykyä ja onko hallituskumppaneilla luottamusta teidän harkintakykyyn edelleen? Hallitus on toimintakykyinen ja hallitus keskittää asioiden hoitamiseen. Sitten oli Maikkari. Kysyisin tuosta, että käsitelläänkö tätä kokonaisuutta hallituksen johtoviisikon kokouksessa tänään? Hallituksen viisikon on tarkoitus käydä läpi aivan muita asioita, eli esimerkiksi talouteen liittyviä kysymyksiä. Tämä on viisikon työlistalla, mutta ilman muuta, jos viisikon jäsenillä on vielä lisäkysyttävää tästä, niin ilman muuta siihen vastaan. Ja viikonloppuna oli yhteydessä sekä viisikon jäseniin että sitten omaan puoluejohtoon ja eduskuntaryhmän johtoon. Ja kerroin ja selvensin, mistä tässä tilanteessa on ollut kyse, koska se on ymmärrettävästi varmasti myös herättänyt kysymyksiä. Kertokaa nyt vielä se, että miksi nimenomaan joitte koronaa olutta? Oliko se jonkinlainen vitsi vai oliko se sattuma? No, olen juonut olutta. Itse en kyllä muista erityisesti, että mitä olutta olen juonut. Ei siinä ole minkään muunlaista viestiä kyseessä. Kiitoksia. Nyt on varmaan vastattu kysymyksiin. Vielä yksi kysymys. Onko teillä jotain näkemystä, kun tänään keskustellaan valtioneuvoston kansliasta tästä viestintäjärjestelmistä, onko teillä jotain näkemystä siitä, mitä toimintatapoja tai järjestelmiä pitäisi muuttaa tai millä tavalla ne pitäisi muuttaa? No, minun mielestäni ehkä kaikkein oleellisinta on se, että ohjeistus on yhdenmukainen, se on selkeä, se on ymmärrettävä, se on ministereiden tiedossa. Eduskunta tietenkin omalta osaltansa huolehtii eduskunnan ohjeistuksesta ja siitä, että kansanedustajilla on ohjeistus tiedossa. Tästä on ilman muuta kyse ja varmasti myös sitä, että vastaisuudessa kaikki informaatio tavoittaa on se asia, mistä siellä keskustellaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Yksi kysymys vielä. Ajattelisi käydä vielä koronatestit tämän jälkeen? No, minä en ole saanut sellaista ohjeistusta valtioneuvoston turvallisuusyksiköltä, että vielä testiin olisi tarvetta. Olen saanut sen ohjeistuksen, että maanantain toisen testin jälkeen, mikäli tulos on negatiivinen, niin voi palata lähitöihin ja näin olen tehnyt eilen. Hyvä, kiitoksia.